Moro kaikille. Mä teen Mafia 2 videon. Niinku yleensä. Tää on mun ensimmäinen, tää niin yleensä. Mun ensimmäinen video tälle kanavalle. Joten tervetuloa kaikki tänne kanavalle ihan lämpimästi. Jos katsotte näitä videoita. Mä toivon, että oho, nyt tulee uutista. Toivon, tykkäätte tästä kanavasta. Ja tykkäätte videosta ja tilaatte sitä paljon, niin sitten on paljon mukavammin tehdä uusia videoita. Pitää pitää aluksi vähän. Niin kuin näin tehdään vaan normaalisti mitä tehdään Mafiassa. Me on vapaa-ajalla just tehtäviä. Walkthroughia ja ollaan vielä Mafia 2 tai sille Let's Playtä tekemään. Jos sitä ehdotetaan paljon, tosi paljon, niin totta kai sitten. Jos tulisi vaan paljon ehdotuksia. Kaiken maailman videot täällä on tulossa, aika paljon noita videoita on tulossa tälle kanavalle. Ja erilaisista peleistä muutamista. Pitäisikö alkaa tekemään täällä muuta paljon? Oho, sori. Anteeksi. Saisinko toivoa? Ei sitten, mä myös on turppa. Ai. Ei kuule. Ei sitten. Oho. Hyvä kunnolla mies. Musta. Niin noin. Ai helvetti. Ketäs tunne? Luulis näkin mut asseet päässä, niin tietenkin tänne silloin tulla paikalle. Oho. Perkele. Joo. Eli pelaillaan Mafia 2. Alkaa tästä. Me vetään niinkö tosiaan vapaa-aikaa tässä Mafia 2. Niinkö nytten päin. Niin kauan kun joku ehdottaa, tai siis niin monta ehdottaa, että tee Mafia 2 Let's Playtä. Totta kai sitä sitten tullut. Täältä vaikka aina niinku kulma. Joo, rajoitusmittari, eihän mä yliopea hoita. No ihan hyvä. Ei jätä vaan yliopteet. Ei sitä helvetti ketään kiinnosta, saatana. Ai samperi. Me heitettiin veivit ilmeisesti. Joo. Kuoltiin tosiaan nyt aika alusta sitä videota, niin nopeasti se kuolema kuule tuli. Ja tosiaan taas ottaa tää kuvakulma kääntää toisinpäin, niin kuin se tekee yleensä. Ei siitä ei kannata välittää. No niin, me herätään tätä kotoa. Väsyttiin. Joo. Nostaa puhelimen. Älä, mitä se laskee saatana? Joo, ei oo se kunnon ihmisten hypätystä eikä tehtävä. Meni ottaa vaikka jotakin. Tai kalja. Tosta. Nyt joo sitä, noin. Yksi kalvo nousee piahan noin ja sitten vähän. Oho, hyi helvetti. No niin, nyt päästään asiaan. Tämmönen se vähän puku. Tuolla niin herrasmiehiä tossakin. No niin,
Anteeksi herra. Oletko nähnyt sellaista murhaajaa täällä kyllä? En minä... Anteeksi herra. Minä teen töitä täällä. Olen töissä tänä päivänä. Anteeksi. Kuuntelisitko minua vähän? Jos et sä kuuntele mua, minä saa turppaa. Kuuntele vielä. Nyt kuuntele minua. No, itse valitsit sitten. Paitsi kyttään tuolla. Olet ohi. No niin. Joo. Pitäisikö vähän juosta karkuun? Tää on vaan mun työtä. Juostaan vaan karkuun koitetaan. Huippi. Poliisia joka paikassa. Koristetaan poliisista juoksemalla karkuun. No niin, jo teeskin jää taakse kyllä nuo poliisit. Justiinsa näin kiikutaan vaan tosta yli. Näin. Voi vitu. Koska meidän vaan niinkö... Jäi, noniin. Olisikohan täällä sellaista? Sellaista haluaa kertoa mulle, että mitä ne tekevät työksi. Työtoimirasta. Oy. Haluaisitko kertoa, mitä sinä teet työksi? Kerro. Hei. Kerro nyt vaan, mitä sä teet työksi. Kiva tietää, joo. Ja haluatko sitten lopuksi vielä kaupan päälle turpaa? Siinä tulee saatana. Oho, nyt vähän kyllä pustin tää on. Ja nyt poliisit salvaa häitä. Sekä kaukana, mulla on ase, emme pelkää kättä. Ja leivistän läpi. Tapetaanko poliisit tosta? Siinä onkin helposti toi, että voi helvetti. Luku on manter. Kapa haulikko, poliisi tulee vastaan. Sitten ammutaan. Oho, nyt ne on puutumassa laajukku. Vähän rankeimmilla saatu kivääri. Semmoinen konekivääri. Joo, ajetaan yli noin. Sitten vaan lähdetään. Snappa. Sinä väripakka. Oi helvetto. Kai tää autakko poliisia sinne oi. Sehän hukkusin. Toisella. Hei, anteeksi. Kyselen teiltä ihan ollut kyllä kertoa mitä. Mitä ei oo vittua sulla teet? Polta pilveä. Saatana. Se on vakava rikos, polta pilveä. Nyt jos vankila erinomaisesti tuosta pilven polttamista, että sai kuoleman tuomion. Tämä on vaan minun työt tarkistelu. Anteeksi. Näytät tosi epäilyttävältä. Oletko käyttänyt ikinä huumeita? Kyllä. No. Sait varaltasi nääkin osumasi. Missä poliisi? Olen valmis, mä ampun. Mä ammun täällä, jos tehdään ammuttu minä. Ai vittu. Ai saatana. Sinä se poliisi. Nyt haulikko tästä voidaan käyttää kivääri. Ja nytkö näkyy poliisi. Ammutaan tuossa vielä. Rähistää vähän täällä kaupungilla. Justi se näin. Paska kyttää, paska kyttää, paska kyttää, paska kyttää. Holy fuck. Mulla
On mulla yksi granaatti. No niin. Nyt kuule räjähtää. You are wanted. Pääskö laita kämpille? Eihän sitä täällä ollutkaan. Anteeksi, herra, sinä justiinsa. Sinä, rouva. Varokaa vähän, saatana. Minä lähden nyt kotiin. Minä lähden kyllä nyt nukkumaan. On ollut niin raskas työpäivä tänäänkin, että minä lähden nukkumaan. Mutta seuraavassa Mafia-jaksossa sitten palaillaan tähän Scalethan viton elämään, joten sitten me nähdään ja seuraavan videon pariin. Heipä hei!